saatiin sohan jälkeen ensimmäinen pappi. Niin papin tulo paikkakunnalle, sehän sattui joulun alla. Niinpä hänet kututtiin varsin koulun kuusijuhlaan. Arveltiin, että saapi samalla vähän tuntumaan täkäläisen elämään ja ihmisiin. Kun kylällä oli jo niin paljon ja tuota, niin arveltiin, että lopetin vaan tämän. Arveltiin, että saapi vähän tuntumaan täkäläisen elämään ja ihmisiin, kun kylällä oli, jotka olet yleensä hittaat, niin oli, jotka olet yleensä hittaat lähteen sankoin joukoon juuri mihinkään tilaisuuteen. Saatiin, että kirkolliseen. No, opettajahan suostui, mutta häneltä kysyttiin, voisiko hän hoitaa virkatointa samalla käynnillä, kun että voisiko hän kastaa lapsia, kun kylällä oli jo jopa kansakouluikään ehtinöitä, joilla ei ollut paperille pantua nimeä eikä hajuakaan Jumalan sanaa. Ne oli melkein pakanota kaikki, kun tosi sanotaan. No, pappihan lupasi, että hän tulee jatkossa. Pappi oli nuori, komea mies, sinisilmäinen, hopiahapsinen, kikkeratukkainen enkelipoika. Niin on ainut vain kielen oli, niin oikein oma vaimokin oli jo. Ja pari kolme läktiä se tiettiin. Perhe ei ollut matkassa, kun oli ne kulkuhankaluudetkin. Koan puolen taas talvi raakarautainen keli. No hevosellahan sitä pustattiin. Teitähän ei aurattu kuin sattumoisin. Eikä niitä autojakaan vielä ollut liioin. Niin kuin sanottu. Pappi oli komea mies. Moni vaimo ihminen nyrjäytti silmänsä, kun katsoi häntä. Se puhukin vielä niin kuin runoa, sulavasti ja lennokkaasti. Hänellä oli aivan harvinainen taito yhdistää maalliset vastareet taikkuaalisiin. Ylösnousemuksen auringon nousuun ja autuaalisiin virkastuksen hetkiin. Monella vaimo ihmisellä herätti hyvä mielenkoste huulilleen häntä kattoissa ja kuunnellessa. Hän vaivasi synnin karvaamme, puhu oman tunnon kipeäksi ja palo ihmismielin hyvän hengen kaipuun ja kilvoittelun tärkeyden. Opettaja alkusanojen jälkeen oli oppilasten esittämä ohjelmaa, enkelkuvaelmia, joululauluja ja runoja. Ennen kuin opettaja joku toistui, piettiin niin kuin sanottu perinteisestä kaavasta poiketen, kastetilaisuus. No lapsiahan oli kymmenkunta. Nuorimmaiset äitinsä rinnoilla normaali kasteiässä. Vanhemmat jo alakouluun tulossa. Oli melkein pakanalla kaikki. Riitamatin poika oli yksi vanhimmista. Kohta 8 ikäinen, kun hänet talutettiin sitten papin eteen ja ruvettiin kastamaan. Poikahan kimmosti ja huusi, että voi helvetti hullukossia oot, kun kastelet tukaan tämmöisellä pakkasella, voi lopeta perkele ennen kuin minä kimmastun. Niin no, välikohtaakesta huolimatta pappi hoiti toimituksen loppuun ja otti kristillisen seurakunnan jäseneksi. Niin no, monet ihmiset noitteli toisilleen, että ei tarvitse riikaa eppänä huoluuden silmistä. Isän poika on oikein pirusta. Riitamattiin pienestä pitää. No, pakkasta kun oli se 30 astetta ja pojalla koulumatta matkaa monta kilometriä ja kehrumut kampeet. Järvisyyt, ainoit kapistelmaa. Niin kyllähän kaikki muutkin oli sitä mieltä, että kevääjuhla olisi sopinut paljon paremmin, mutta kun ei tietty, että viipyykö pappi pidempään vai lähteekö jo viikon päästä lykkäsemään. Niin näinhän kävi edelliselle papille. Kävi vain kylällä pyörähtämässä ja tuomitti lähtisi, että eihän tämä ole kuin perkeleiden seurakunta, kun kaikki ovat jonkun tosi nisteitä. Niin no, se oli muuten tuolla Jyry äijä loppuun saakka, rohki itteni. Ikinä ennen lääkärissä käynyt, kun sille tuli kauhean mahakivu, että
oikeastaan kaksi lähipoikaa koko. Niin se oli silloin 93. No, sehän häytti viiä vastaan kotolle. Arveltiin, että nyt on jotakin. No, syynäsit sitä ja semmoiseen pittuun, että mahaa pitäisi aukosta, että joku kaveli nyt siinä äidestä. No, se lääkäri tuumasi, että menneeköhän siinäkin oppinen aika hukkaan. Kannattaakaan sitä nähdä noin vanhaa miestä leikkoa. Paksuku sen kuulii, sanoi, että no, tehkää kuinka tykkäätte, mutta mie meinaan näillä silmillä katsoa vielä 100-vuotispäivän. Kun lääkäri sen kuuli, niin se sanoi, että no sitten se kai tieten häätyy. No, se painotti sen kulkataan ja katsoi sinne vattapajan alle. Ja löysi sieltä melkomoisen kasvin, kuten kaalin, eli turnuksen ja rapsi sen pois. Kun Aksu heräsi tainoksista, lääkäri selvitti, mitä oli tehnyt, niin ja minkä takia. Kun Aksu sen kuuli, niin se sanoi, että häätykö se juuri pois ottaa? Eikö se sopinut siellä olla? Lääkäri sanoi, että no kyllähän se vain muuten. Mutta kun se kasuu väärässä paikassa. Kasvimaalahan ne kasvitten häätykö. Aksu tuhahti siihen ja tokasi, että no, alkoon kun kerran olit, niin olitkin. Paha sitä varmasti on enää takaisinkaan panna. Niin, mutta tämmöisestähän ei ollut mitään puhetta. No, hällä väliä, kunhan mie pääsen kotiin. Lääkäri meinasi, että katsotaanhan nyt joku uuden päivä. Mille se alkaa? Että kasuako rupi päälle vai pitääkö sitä leikkoa vielä parsia? Varsinta Aksu tuhahti siihen. Aksu kukki ja sanoi, että helvetti, mie en ala täällä matkaamaan, sairaalahan sairaata varten. Tuolla puhumisella lääkäri sai sen olleen lyhyen, mutta aamu kun virkasta. Se komensi. Tuokaa vain heti mulle omat vaatteet, mie lähden nyt. No, lääkärihän ei uskaltanut sitä oikein päätä. Niin, ja eihän se ollut tuolistakaan, kun leikko oli vasta tehty ja pitäisi ainakin rönkätä ja oli. Aksu takaisin kiivasti ja sanoi, että minua ei enää rönkätä. No, lääkäri sanoi, että no, se on sitten omalla vastuu. Aksu kirkasti ja sanoi, että kenhen vastuulla me on tähän asti elänyt, voi perkele. No, lääkärihän pääsi sen pois, kun oli vähän hankala pitääkin, mutta hän pani kuitenkin sosiaalihoitajan soittaa kuntaan ja kysyi, että oiskohan siellä koinhoitajaa, kun on näinkin iäkäs potilas ja vasta leikottu. No, kunnasta lähetit jonkun vaimopuolen niin perhän kattoon, ettei se kärjää itteensä ja laittaa ruoanpuolta ja pitää puhtautta. No, Aksuhan makoili sitten sölkäsängyssä, kun hoitaja tuli. Millä asialla sitä ollaan? Hoitaja selvitti. Aksu, kun sen kuuli, niin se hirvastui turkin mustalla ja sanoi, että niin, mie en tarvitse mitään hoitajaa, menkää johonkin vanhusten tykö. No, hoitaja ei oikein ottanut tosissaan. Viikkutteli siinä, delvitteli omia neuvojansa ja antoi ymmärtää, että tähän hän jää. Aksu, kun sen hoksasi. Se karahti pystö, hamusi pyssyä kättä ja kaiotti naama mustana, että orjaa kuule heti nousti, ennen kuin me hermostun. Voi herra, jumala hullu koto! Hoitaja parkasi ja säntäsi pahoin. No, miekin menin sitten sitä kattoa, kun minä kuulin, että niin kuin ruukataan, kun minä kuulin, että se oli kotiin tullut. Mie luulin tietenkin, että se oli jätetty leikko tekemättä, kun se oli näin joutunut kotiin. Maksu oli vieläkin kärjitty makka. Ja peukka tietää, kun niin kelvottomana tietää vanha miestä, että meinataan oikein koinhoitaa koussiin panna, mutta lähti se riekko, kun minä pälhäytin sitä, pyssillä uhkasi. Aksu nauro naama leve. Oli se semmoinen urjalaisen sorttinen, rohkittillinen se oli, viimeisen hengenvetoon saakka. Ei se kestänyt kunnan apua, eikä köyhäinen. Ei puhettakaan semmoista. Niin no, olin silloin 6-vuotias, se oli varhaiseksi, puut paristaneet lehtensä kohta paljon.
linnut olit nousseet jänkän laidolle ja kävit kimestymästä ja marrastamassa kankailla. Isä hoksasi, että mitä johmet laitamaan sulle antaa? Mihin olin tänne heti valmis? Pyytä viitti Oliverissa ja sehän heräsi salaman iskusta. No, isä teki ansarihman mettäimä marssimaan mettä. Isä eellä, kirveskolalla ja mie perässä. Niin et kuljima semmoista maanlaitaa kertävää kärsitietä jonkun matkaa ja tulimme semmoisen kanonpersauksen tykö, jossa oli kellan punertava hiekkapilkka. Kattoko korhanusta? Isä sanoi. Kato, tässä on kädeiset jäljet. Kato, vettä on rykönyt raavas vettä. Joo, tähän me laitamme hankaa. No, isä hakkas pari kuusikarahkaa, taittoi muutaman koivun oksan ja alkoi rakentaa. Koko ajan se selitti, minkä takia hän tehdään niin ja niin. Ja se opetti mulle monen ansapunin pikkunipsin. Kun ansa oli pyytö varmis, isä näytti, miten lintulen käytää jängeltä maanlaita. Attele näkyykö vihollisia. Ja tulee varvikusta polle. Koukkii varvuista marjoja ja oksii ansaportin. No, jatkaa vain marjasteluja. Päättää sitten siirtyä esteen toiselle puolelle. Ja! Isä lopetti kuvaukset siihen. Mielikuvitus levitti hetkessä kauhean kuviten. Ja kohtalokkaan askel. Kävisten on kamppailu. Niin no, me palasin mä kotiin. Niin mullahan alkoi heti polttaa. Että, ja mie kysyn isältä, että jokohan se lintu olis mennyt ansaa. Isä sanoi, että hullujako se puhuu. Eihän se nyt heti mene. Ei ainoskaan huomispäivää. Eikä sitä kannata sitten enää kokeilla. No, mie sanoi, että miksei se voisi mennä heti, kun se näkee, että ansa on kerran viritetty. Isä. Oi poikarukka, et sie käsitä vielä mitään näistä. Mutta kyllä sinusta pyytämies tulee, kun sulla on tuommoinen kiihto. No, eipä aikaakaan, kun mie lähdin käyttäilemään uusi. Mieltelin kaarteni siinä ympäri painiota ja heti, kun vanhemmusten silmä välttyi, mie karkasin mettä ja lähdin juosta kipittämään ansapaikkaa kohti. Syön pampatti kiihtymyksestä ja alkoi täynnä. Kahden saan metrin päästä minä polkkasin puutakka. Näkyykö mitään? Tukka nousi pystyä vihastuksesta. Kuka on nähnyt valtavansa kansan? Se näytti siltä, että se oli potkittu syrjään. Joukun matkan päästä minä havaittelin, että joku musta käytäni sillä viuhtui ja melasti taivaavalla. Metto, ilmiselvä metto! Se kouhotti ja pöyhätti nokka pystyssä, kaulahorheenet virtellä ja siivet ne vähtää valmiina hyökkäämään ja iskemään. Hyvä kaulu, kyllä kansa lenkii saipua taipakkaa. Ylmän perheet iskit sölytä niin kuin mie koppasin koivulan maasta ja lähdin lyöpään. Sitä! Metto väisteli ja puisteli ja koukki kiihkaasti nokan onsa ja räpsi siivillensä. Miehän huijauko huupaa, kun mehdä välillä iski ohi ja välillä ohi. Pitkä ja kiihkaan ottelun jälkeen meto kaula retkahti alle. Niin olin voittaja. Arvata 6-vuotiaan tuntut, kun mie rähäsin melkein itteni, kun myös hovennukkaan kohtiin keskellä kirjasta kesäpäivää. Mie olin tappanut ensimmäisen metton. Mie en ollut enää mikään läpi. Mie oli mies, enkä mikä tahansa mies. Minä olin saama mies ja pyytömiestä paras. Niin no, poikunen minä olin kyllä vielä silloin, kun me ei ollut ensimmäinen kerran hirvi homma. Se oli sota-aikaa. No oli pula ruuasta ja niin kuin tieten kaikesta. Ne olit hirviluot jo silloin. Jo olemassa. Mutta eihän niitä saaneet muu kuin paikalliset herrat. Nimismies ja mettähoitaja ja joku heankas kompuksessa oleva, jolla oli vähän
hommaamaan metterruokaa Sikiölle ja perikunnalle. Se ruukas hän marssis kerran syksymällä, ennen kuin varsinainen pyyntö. Rykimakausi alkoi korpijuotkoja ja katsella sillä silmällä, että jos sattuisi vaikka kohtaisi ison eron. No, yhtenä hämykkänä iltana, kun aurinko teki laskua, hän törmäsi yhteen jytkyn nuoren solle, jolla oli viispiikkiset lapasarjat. Niin maasto oli sen verran hankala kulkunen, ettei kukaan kuolevainen ilman erityistä syytä pistänyt sinne nokkaansa. Niin no, hän on sinne vittu. Tämä hyvä. Napsautti sitä täyspäisellä lavoilla ja teukka putosi siltä seisoo. Hän pisti sen ja piilotti pyssynsä pensaikkoon ja käveli muina miehenä kylälle otsamaan pimeää. Jälkihoito oli sen verran ponnistusta vaativa, että hän turvautui naapuriaan ja pyysi kaveriksi. No, meitä luottomiehiä hän oli muutamia, joilla ei ole tarvetta terpötellä. Ja kaikilla meillä oli ihan oma ehtoinen lihantimo jo olemassa. Tämä on muuten ensimmäinen kerta, kun minä puhun tästä. Niin, mutta miehän tiedän, että teillä ei tarvitse kertoa kellekään tästä. Ja varsinkaan teillä vanhoja. Minkä sitten tähän pesee? No. Puukot sitten terotettiin. Taskulampuun laitettiin Brexit-patterit ja öljysiltä haettiin hurstishäkit lihankantoa ja kirves raatomista varten. No sitten lähettiin yksitellen huomiota herättämättä sammutetuin lampuin tallaamaan. Metsän suojassa kokoonnuttiin yhteen jonnoon ja seurattiin kaatomiestä, joka ohjasi oikeat paikat. Jotta näköyhteys säilys miehestä miehiin, niin jokaiselle oli selkään kiinnitettynä valkea vaateriepu. Repu, niin on keskustelu ja kaikenlainen muukin ääntely. Kahiskelu ja rykiminen ja räiskely ja piereskely oli ehdottomasti kielletty. Niin on loppumatkasta vaikeimmalla taipaseella liikuttiin aske kerrallaan. Kuunneltiin ja huuhtoiltiin, ettei vihollista osunut kaatopaikalle ja päässyt järjestämään ikävää yritystä. No, kaikki oli kunnossa ja niin hälämmöksiin saatiin ympärille ja ruvettiin nylkytöihin. Taskulampuja käytettiin juuri sen verran, kun oli välttämätöntä ja valokiilat suunnattiin työstä kohteeseen, siis puukkoon ja sorttiin. Kaatomies ohjasi työtä matala äänisellä puhkuneella. Kuiskaa meneminen oli kielletty, koska sinä soisit ässät aivan liian kuuluvasti. Kun nahka saatiin irti, no elukkaan sitten avastettiin ja suolistettiin ja raajottiin tavalliseen tappaan. Liha jäkitettiin kavereiden kantokyvyn mukaan. Ja lopuksi tietenkin kantopaikka putsattiin. Suolet pakattiin tallion sisään, joka raahattiin lähellä olevan ojan varteen. Ja painotettiin raskaalla kivellä, joka sijoitti huolellisesti rautalangalla kiinni. Ja kun paketti tuli varmaan, se vyörytettiin syvänteeseen, joka pulmutellaan kumppanien mielellisenä hetken. Tää hauvatti iso muurahdismättäisen. Seuraavana vuonna kaataja kävi hakemassa puhistetun sarvipäisen kallon ja luovutti sen kansakoulun luonnontion kokoelmaan. Opettajahan oli niin hyvin iloinen ja ylpeä siitä. Ei sitä ole Lapissakaan enää laki. Kato, kun minä olen itse elävästi kokenut sen ja kärsinyt vahinkona nahoissa. Se oli kevään, kun minä laitoin lihaa kuivaan niin kuin joo, vanhaan mallin laitoin. Kämpän katolle vielä laitoin. Oi, passeli, kuivo ilma. Yöllä pakkasti ja päivällä paistoi. Ja hyvä, ahava tuulet olit. Mie kiilasinkin jo äitimuurille, että tulepa nyt rohki hyvät pihat, kun näin viinin möörin pukka. Kuinka olla? Ollut muutamaa päivää vaille, että kohta paljon. Mie
tuleva ja menevä. Ja kun mä nostan päätä, minä on ryhmälle sentään katolla on käyty. Kaksi isoa pailakan paistia ja kylkikappaletta on hävöksissä. No, se Seemieminen pirtsi ja tuohon äiti nuorelle, että mitä nyt tehdään, kun houleessa on jäljellä. Isot harppujäljet ja lihat on liikutettu. Äiti muori sanoi noin. Ethe mitään muuta, kun pistätte kanniskoon ja soita poliisit! No, miehän tieten tehin työtä käskettyä. Niin, Tiiman ja Varsin ottivat olit täällä. Vahtasit piirin jälkiä. Mie utkasit, että oliko kuullut konheen ääniä, eli katolla pönnäistä. Hoksasin vasta koko liikkeen, kun kävin aamukusella. Mie pidän, että ne on vyöllä liikunneet. Kattokaa, kun oli eilen tumma värkillä pölytty metsässä koko pitkän päivän ja vähän siukkanakin vielä. Joo, ota pulveria hän ottaa, että pääsit unhen. Ja äitimuorillahan on ylhensä kehno. Sä tiedät, Hortheessa kun on, vaikka peräseenä pitäisi ja mitään, kun ei kuule juuri mitään. Niin selitin. Jaha. No on toiskun töyrältä kontanneet räystäljiä. Sieltä harjalle ja niin lihoihin käsiksi. Niin pärkkiä. Se oli se vanhempi poliisi. No mie sanoin, että no niin ainakin, johon tuon näkee. No net mittasit jäljet, ne isot harppujäljet. Ja niillä oli uneetinkin päällä. Ne lähti ihan kylhään. Kylhään ja eipä aikaakaan, kun asia oli tiivi. Löysin käyrinoidan kuppaanotesta. Juokalheja oli alkanut hiukkaseen, se joku oli keksinyt suolan persoonelta. Että lähdetäänpä vahkoimaan kuivalihaa. Joo, tietty oli mistä löydetään, kun mulla oli kuivopukit katolla ja lihat keijämässä tuulessa. Haluttu pailakanraja oli vieläkin pöydällä, kun poliisit tulit ja mainit asiasta. Se yksi hyväkäs vielä kielin, vaikka tosit oli näköisellä. Se intesti rossua, että poliisit ei siitä välittynyt mitään, mutta ne otti kengän mitään ja totesit, että harput oli sama. Se intesti rossua, että samanlaisia harkkuja kuin joka toisella äijällä, kun kenkiä myyhän konsumissa. Ei, poliisit ihan alkaa jaastaa. Napposit kihlat ranteeseen ja sanot, että nyt lähetään. No, sehän joutui tieten käräjille. Kuusi kuuta sai kielikurssia Puutissa. Kato, kun sillä oli vähän vanhojakin muistelemisia. Ehon alaisia vuosien varrelta pitkän kynnen töistä ja tappeluista. No, tuomitithan se mullekin korvaukset pahimman teosta. Niin, mutta luuletko, että ovat maksaneet? Ei sinne päinkään. Olit lähettäneet vain Sannaa. Henkään isän pitkälle päätäni varo, jos tullaan matkassa vastakkain mukkasella tiellä ja olletikin pimeän aikaa, mutta ei vielä ainakaan ole kohaa. Enkä ole pölänyt, vaikka eihän muista tietenkään tiedä, kun kaikki pirruus on pessinyt nahkan alle eikä ihmisiä, josta hajuakaan. No, siitä lähtien mun täytynyt laittaa lihat häkkiin ja luput oppii. Ei! Älä tohin luottaa edes rankiin. Niin on paha sen mennyt ison maailman meininki ihmisiin, kun häpyä ei ole mitään eikä kunniankin pöytä. Niin no, minä sanon jo silloin, kun ne sitä koulua aloit rakentaa, että tehette lähtää paikkaa. No, ne mestarit kysyivät, kuinka se nyt niin on? Mie sanon, että ettekös te nähneet siitä kulki polku? Net mestarit nauroit ja sanoit, että eikö se isko ole kuollut jo aikoja sitten? Mie sanon, vain, mutta silti se tarvitsee sitä. Se ruukaa kulkea järven ja poin väliin. Net nauroit ja sanoit, että eipäs päijä eskapaan enää kulkea. Kun on pari syltää multaa silmillä ja vielä kivi painaa rinnan päälle. No, mie sanon, että näette vain, että se huone ei saa olla rauhassa. Hytös
Lehtisko puree piirää jakosta. Ja minä sanoin vielä, että jos te tekisitte polun, joka kerkäs koulun jompaa kumpaa kautta, se saattaisi Isko antaa anteeksikin sen, kun se pääsisi juttu siitä. No, ne rakensit sen koulun. Äläpä sitä huolikkaan. Kun koulu saatiin valmiiksi ja oikein viini ja komea pyvinki, siellä täällä ollut yhtään semmoista ennestään. Ja jonkun päivän kerkesit pitää. Justiin, että sait sikiöt tavastumaan ovenreikin ja löytää omat paikkansa, kun se tyttönä yö. Roihahti liekki ja paloi kuin pärekkori. Vaan sammutuksesta ei puhettakaan, niin no ei ainakaan kuivassa vaarassa, kun vettä löytyy pistää. No, ne mestarit tulit katsomaan sitä. No mie meni ja kysyi. Kuinkahan sinä nyt näin? Ne sanoit, että joku mikä tullut. Niin, missin oikosulku ja se sytytti. No, mie sanoin, että jaha, vai niin. No, ne aloitteet he uudestaan. Mie menin taas ja neuvon, että siirtäisitte sijansa syrjään. No, ne nauroit taas murre ja sanoit, että hulluja, kun sie puhut. Totta, missin me teemme valmiille perustalle. Mie sanoin, että tehkää kuinka tykkäätä, mutta muistakaa, että minä olen parukka. No, me tietenkin tehdään niin. Taas, kun saatiin kalut sisälle ja koulu käytiin samaa peliä se paljon toisen kerran. No nyt, et mestarit kuttuit poliisit kuulustelleen minua, että, ja ne epäilivät, että minä olin sytyttänyt sen, kun minä olin hokenut sen. Mutta, ja joku oli vielä maininnut, että se oli mikään kuku noita ja pirru koko äi. Mullahan oli varma tosite. Niin, satuin olleen Rannin kylässä juuri silloin ja koko ajan ihmisten kanssa. Pakkohan niiden oli uskoa, että mie ollut sillä. No. Nyt ne mestarit tulit minun tyköön ja kysyt, että mitä meidän pitäisi sitten tehdä, että se pykinkin saisi olla rauhassa. Mie sanoin niin kuin alkujankin olin sanonut, että siirtäisitte sijansa syrjään se. Tai tasottakaa polku jommalta kummalta puolen pykinkiä ja laittakaa päät yhteen niin kuin se olisi ihan kaiken kulkenut siitä. Et epäis. Onkohan se tosi? Mie sanoin, omapa on asiana. Mutta mie en teinen viittis ainakaan kolmattakin koulua polttaa, kun se niin vähällä vaivalla voi säilyttää. Että onkohan se tosi? No, et rakensit sen kolmannen koulun ja tehit kytösiskovainnaa tälle Kalapolun koulun ympäri. Ja kun ne sait sen valmiiksi, ne kuttuit minut katsoa ja kysyt, että onkohan se nyt semmoinen kuin pitää? Että tykkääkään se Isko nyt tästä. Miehän kävelin sen läpi ja sanon, että rohki tämä on kyllä parempi kuin se Isko entinen polku. Ja minä puuttelin vielä Isko vainajaakin ja sanon, että se on kuule väärtirukka, että nyt se saapi kelvota. Anna pykinkin olla rauhassa, että sinijät saavat käydä kouluun ja viisastua, ettei niiden tarvitse turvautua enää nojankosti niin kuin me on täällä. Uskokaa. Palun henki totte. Kouhtuun ei ole koskenut mikään paha. Ei tuli, eikä vesi ole tehty vahinkoja. Niin ja kun tässä äskeisen oli se iso rommi, joka kaatoi mettiä ympärillään, hajotti huonoja ja läpaisko avulla. Sekään ei tohtinut Kouhtuun katolta takavuomaan kautta puhalti haltioon palohon mennä talisen lehottaa itseä persettä. Thank you.
Kankosen lähellä siinä hiimamännikössä. Siinä oli kotohta kaikki. Porroin kans touhimaan. En mä kellekään mitään pahaa tehneet. Monet pojat saimakin olla rauhassa. Sitten se arvo. Hyvänen aika. Minä olin siinä 7 vanha. Järvenpään äijä tulee ja sanan puhumatta hajottaa isävainio takoa. Se isävainio kysyy, että mithän vasten te tontehitte? Äijähän ei vastaa. Ei muuta kuin mehisee, vaan menee omia aikojaan tiekkoonsa. Mie kuulen, mie näen, että kamalammat on nyt edessä. Että jyty tulee. Musta on ilmassa. Isävainio lapistaa vanhaa. Se käypi synkän puhuvaksi. Mie kuulun. Se kuttuu kaikki henget ja uksii Järvenpään äijää. Se noituu sen hivuksista kesken kautta kantapohjan asti ja se vielä vannottaa. Kaikki perkeleiden kautta se vannottaa, että Järvenpään ei jää kiveä kiven päälle. Hyvänen aika. Niin, sehän tunsit isän. Ei somempaa miestä kuin niikseen oli. Auto armias, kun se suuttuu. Jokset pois. No eipä aikaakaan, kun alkaa kuulua kumpia. Ensin palo tolle. Myöselkään joutujat lähteen sikiötokan kanssa. Eikä jää mitään muuta erittäinsä kuin ne, mitkä oli päätä. Vakuutuksesta ei hajua. Niin no, ei ainoastaan siihen aikaan. No, sittenhän tuli se pien oikas. Siinähän meni koko vahin. Äijähän ammotteli kyllä vastaan, mutta mitä se auto, kun pelikaverina oli koko Ruotsin valtio. Nehän otettiin omansa pakkolunasti pilkkahintaan ja näytin järvenpääläiset tiet. Ja niin kävi, että koko se iso pesu ja pirskus ympäri maailman kuin Israelin lapset ja äijän tappotautivuoje. Tuuma tuumalta lahos tännen pohjan jäseneltä kitut ja kokkuun. Oli kauhean tuska. Niin, onko siihen muistat vanhaa Järvenpäätä, emätaloa, joka se jo törmäräku tai vaan Jumalan temppi. Ja katsot nyt sitä paikkaa. Et ole uskoa silmiästi. Siivos silämpää et ole mistään. Pirtin pohjakin on hyllätty niin, ettei merkkekään ihmisasennosta piirtiraavat yli. Ei isävainaan koskaan ollut leikkimistä. Siinä oli niin paljon nojan vikkaa, että se pani veret liikkeelle. Se juonnatti kaukaa kostumaan. Isävainio oli armoton oikeudellinen. Se vihasi väärintä kohtuuttaa ja jos se vain näki, että jollakin oli vilppi tai ilkeys mielessä, koskipa sekkekä tahansa. Se oli leppymätön ruoska, joka iski ruihin ja ytimin asti. Moni sille kävi valittamassa, kun oli joutunut kehnon kohtelun alle. Ja monta herraa se langettu portaissa. Pani nuolemaan omat oksennuksensa. Hyvänen aika. Anto se jo kulut mulle. Anto se. Mikä ole mitään nurkoita. Jos mie sanon sinun hevoselle, että se ei liiku, niin saat olla varma, että se ei liiku. Se ei liiku, vaikka kuinka loimeasti sitä ei. Saattaa se kyllä reistata. Saattaa se rytkätä lämpiä. Mutta reki ei inahakaan paina. Näin on poika asia. Kato. Mie saatan istuttaa siihen niin paljon piruja, ettei sitä jaksa pitää. Katsikahan hevosta. Isävainaa sanoi, että näitä konsteja et sitten käytä muuta kuin tosipaikan tosi. Nämä ei ole leikkikarja. Kato, se on niin, että hengen kun sitoo tai päästä, sitä käypi omaa kohtaloansa kostaa. Välissä on enää kuin yksi elämä. Mie reistasin laistaa sitä. Mie sanoi isävainalle, että älkää antako mulle semmoista mahtia, en mie perusta enkä halvaa. Mutta isävainen vastasi, että se ei ole minun päätettävissä. Kysymys on.
vastuusta edesmenneille sukupolville ja elämän jatkumisesta kaikissa olosuhteissa, kiusoista ja vastuksista piittaamatta. No, pakkohan minun oli ottaa se sitten, ja kun isävainen nukkui pois. Se tuli mulle voimakas ja näkijänno. Kun minä katson ihmistä silmiin, minä luen sitä kuukirjaa. Minä tiedän, mitä se on elämässään tehnyt nurjusti. Minä tiedän, mitä se ajattelee minusta. Ja vielä minä näen sen, kauanko sillä on elämän päiviä jäljellä. Oh, hyvä. Se on monesti raskas kantaa, se on monesti kauhea vaiva, kun näkee, kuinka ihmisen riepun rientoja ryhätä aivan, kun sillä olisi kokonainen elämä eessä. Ja minä näen, että kello kilkattaa kuin pitkän matkan juoksijalla, että viimeinen suora on lopussa ja päämaali enää jonkunut päivän päässä, ja siinä se sitten rantaraatona makaa. Kuoleman on. Hyvänen pari. Miten monesti kuulee niiden, joilla ei ole hapanta hajuakaan huomisesta huokailevan, että voi kun tietäisi päivän tänne eteen. Kyynelit silmissä mie kuuntelen. Voi ihmisriepu, kun sä tietäisit, mitä siihen pyydä, kun siihen käsittäisi, mikä hirveä takatieto on tulevissa. Miten monen monituista kertaa. Minä olen hiljaisessa mielessä rukoillut, että minä pääsisin tästä kohtalon kirouksesta, että minä saisin laskea mahtini jonkun toisen jalkaan juureen tai unhoitaa kotona. Häätyy katto, kuinka maailman aijat menevät, mutta vissiin minä joudun. Sen lykkäämään pujan renikko. Minusta alkaa aika jättää. Jollakin kylällä on jotain esityksiä tätä juhlia järjestetässä, niin minä voin kyllä tulla esittämään sitten sitä täyteohjelmaksi. Mutta jotain muutakin kuin tämä.